Moi, mä oon Paavo Skooplapsesta. Tänään lopsitaan Finnvox-studioille kattelee vähän, mitä jatsihommat sujuu Periscopella. Seppo Kantosen luotsama Clang-orkesteri on äänittää Kantalehaa Yleisradiolle täällä. Jos mä en hyvin käy, niin me torvataan ehkä tossa kahvilassa vielä Risto Hemmi. Siinä saattaa olla ehkä kans jotain sanottavaa, että millainen toi mikki oikein on. Mennään yksi. Saattaa just sen päreen niinku tavallaan, niin. Mikä meiltä usein puuttuu. Niin, niin ja kompressoi valmiiksi. Niin. Tavallaan kun me haetaan bassoon niinku sitä puuta usein joudutaan niinku särö jonkun pukarin kanssa. Joo. Tai joku styrkkari kanssa joo. Jopa. Niin tässä olisi niinku tavallaan valmiina. Valmiina. Se tuo sitä sointia kuitenkin. Puuta, joka tuo akustinen basso on aika haastava soitin. Se on todella vaikea. Ja varsinkin jos sulla on paljon niin kuin ruuhkainen miksi, että sulla on helvetistä kamaa, niin sitten sille löytää se oman paikkansa, niin toi just jeesa. Se särö sitten vähän, että se tuo siihen vaan sitä lihaa vähän. Tää on nyt pelkkä se. No mitäs sä oot Risto päässyt testaamaan Periscopeen, miltä se maistuu? Joo, kyllähän se niin kun muuttaa vähän käsitykset, mitä mikrofoni voi olla. Tämmönen niin kun yhdistelmä, että mikrofoni jo itsessään sisältää äänen dynamiikkaan ja tämmöisiä vaikuttavia elementtejä, niin on uusi ja tämmönen aika innovatiivinen keksintö. Ja moneen äänitykseen halutaan niin kuin jotain uniikkia, niin tämmöisellä on helppo sitten niin kuin toteuttaa ja kokonaisuudessa antaa kyllä niin kuin äänityksiin aina oivan lisän. Se mitä itse olen havainnut, niin se oivasti tukee niin kuin muita, antaa sinne sitten, kun se summataan sinne toisen signaalin sekaan, niin se antaa sitä bodya ja meininkiä siihen niin kuin enemmän kuin 10 plukarilla saisi aikaiseksi. Rumpuambienssi on niin, kuin niin valmis soundi, että sun ei tarvitse siihen panna mitään. Että normaalisti jos sä tämän perinteisellä mikellä äänität, niin kyllä siellä niin kuin ainakin kompura ja särönpulkari pitää olla, että sä saat semmoisen halutun soundin. Mutta tässä se tulee niin kuin aika ihan itsestään. Niin kuin.